Hey guys, I'm Ahmed, or I'm Mirapul, and I'm going to explain to you guys how to get into Shade as editors, players, or for GFX. So this is our first recruitment challenge, and it's not that hard, it's just pretty straightforward and easy. So for editors, we want you to link your latest episode or edit, or we want you to link your best edit or episode. For players, we want you to link your latest episode or your 5 best clips. And for GFX, we just want you to make a background for us. And that's about it. This is due on the 9th of August, and we want you to leave it as a video response to this video. If you have any questions or anything, the Skypes are, does that make sense? Yeah, the Skypes are in the description below, especially mine, if you have any questions or anything. And yeah, good luck. Niin se on Akerteella moro ja tosiaan tässä olisi nyt Sade 300 supin Recruitment Challenge ja aloitetaan tuosta editoreista, eli editorit lähettäkää viimeisin tai paras ediitti. Eli valkaatte siitä parhaimmissa näkyy niin kun teetään parhaat jälleen. Sitten laitte se videoresponsona tähän RC-videoon. GFXet teette backgroundin. Ja siitä niin kuin mieluusti voi tehdä speedartia, ei ole pakko, mutta se olisi ihan suotavaa. Ja jos tekee sen speedartin, niin sitten senkin voi ottaa videoresponsona, ja muuten jos ei tee, niin sitten lisää muuta, eli tuo Itzok kontaktina Skypeissä, niin voi lähettää sitten mulle. Ja sitten speedaille, trickshottereille, eli kaikille pelaajille, niin linkkaatte viimeisimmän tai parhaan tässäkin episoden tai sitten 5 parasta klippiä, jotka niinku, et ei oo nyt plan takia, että saatte valita kaikki aikaa parhaat klipit ja näyttää ne sitten. Juu, tosissaan Japen tekemä tää hieno RC-kuva, mitä tässä katselette, että hänenkin linkki löytyy tuolta descriptionista, joita ei muuta kuin onnea vaan.